Ja lähti. Päiviä. Täällä Ogi ja Kuha jälleen. Pinkiperin video. Tänään on puolustajat vastaan hyökkäjät uusi juttu. Eikä puolustajat vastaan hyökkäjät plus Jussi. Tästä lähtee. Ogikin näytä. Ilman vlogit. Inspiroiduin Kuhan vlogeista. Näitä lisää! 1-0! Kuhan tuossa veska. Mitä? Äijät nyt, tää on taktinen. Veska vaihto, kun muut pelaa, vaihto veska, mekin vaihdaan veska. Oi! Ha! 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 Ha!
OG! Joo, mut emme enää. Onko no minkään sinne? Kuha, kato kameraa! Kato kameraan! Mennä nyt se. Nolla on. Se on nolla. Se on se nolla. Let's go. Eka kierros voitettu, mutta näitä on vielä jäljellä kyllä. Yes! Vittu on nyt siitä. Loistava torjunta. Me voitettiin tää pilkkuskaupa ratkaisee kaiken, mutta me voitaan sekin. Oh! Kyllä. Tätä ei laiteta sit YouTubeen. Eikö tässä pitää olla? Moi! Mä oon Ilmo Toivonen. Mä pitäisin päässä. Kuhalla meidän. Ei, kaksi neljä. Yes! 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 No, Jussi tulee. Jussi vetää. It was at this moment he knew. He f***ed up. Ja se on golazo! Eikö vaan teolla? Ai joo, iso vaan pinkiipper, loistuu. Joo! Moko, mä oon tonne yläkoon. Kuva! Voi vi! Se menee tonne. Tuva! Voi vi! Tuva! Voi vi! Hän ei ole pilkuvetäjä. Ne voi hyykata joskus. Niin keskelle. Joskus, mutta tää on päin. Se oli päin. Tai yks normaalistikin välillä vedetään päin? Onko onkin vetää? Aijaa, normaalisti välillä vedetään päin. Yes! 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 Ei! Ei! Come on. Yes! Joka voitto! Mitä? Ei voi mitään, äijät. Joskus menee näin, äijät. Ne voitti ihan pullaa, kun noilla oli niinku... niinku... Tiiätsä? Voittoputki! Voittoputki! Ei sulla mikään voittoputki! Ei mulla mut! Yes! Puolustajat ei oo ikinä hävinnyt yhtäkään peliä Finkeeperin kanavalla. Puolustajat on ihan shittei ja... Niin. Kuva. Moro äijät, nähdään ensi videos. Peace. Tsekkaa nää bootsit. 5/5.